Posti-Pekka Posti-Pekka toi lähetyksen ja tuli tilattua tuommoinen polkupyöräkuljetusteline ja nyt sitä aletaan aukaisemaan pakettia kahtumaan, minkälainen sieltä nyt oikein tuli. Heippa vaan ja aletaanpa katselemaan nyt mitä se Posti-Pekka tuli. Eli mehän tilattiin tämmöinen Thulen Velo Compact 2 ja kaksi pyörää siihen mahtuu ja maksimipaino oli muistaakseni 45 kiloa. Eipä siinä. Katsotaanpa mitä täällä on. Pakkaus kannattaa ottaa mahdollisimman varovasti, koska jos jo lähettää takaisin, niin. Se on sitten vielä tämähän nyt sitten ei ollut oikein. Joo, meillähän aikaisemminkin oli, tai tilattiin, en muista kyllä mikä malli se oli ja mikä niminenkä se oli, mutta se ei ollut kyllä hyvä. Me sitä käytettiin autossa ja todettiin, että se oli niin huonot nuo säädöt, että ei siihen oikein saanut kunnolla kiinni. Tämä pitäisi olla ihan meidän käyttöön niin kuin just sopiva. Virtasen kaupassa tilattiin tuo ja sieltähän tuli meille yllätyksekin. Eli mehän otettiin vielä sitten läskipyöriin niin pitemmät remmit. Nämä on kyllä niin pitkät, että aivan varmasti yltä. Mun itse asiassa aika hämmästyttävästi. Ja meillähän on sillä lailla kuljetuksen tarve, että tietenkin silloin on kaksi läskipyörää, niin näitä tietenkin tarvittaa ja sitten on sähköpyörä on tuonne. Kilot kyllä tulee riittämään. Ja sitten hei, katsotaan. Tuommoinen. Osa nyt voinut ehkä tietenkin kaksikin laittaa, mutta ihan hyvä, että yksi tuli. Ihan kiva, että tämmöisiä laitetaan. Tulee semmoinen ihan mukava mielikin. No niin. Siinä ne ohjeet. Ykkönen. Pysyvästi. Mikäs klik tuo? Mä
Mä en tiedä mikä täällä oli, kun se ajatus on. Näin. Jatkuu tämä. Jos on pitempiä akseliväliltä, niin sitten nämä myös lähtee täältä. No. Joo, ja. Tää on ihan jees. No niin, testataan tätä eilistä ostoa. Ai kauhea, kun tuolla on liikossa. Tuota, katso. Katso, pitäis mennä tietä kiinni. Onpa jääkki. Avainta ei ota pois, kun tämä on vaan testi. Tuosta, ehkäpä tuo. Jaa. Ei tämä mukaan tuo sippää tuohon mennikässä, mutta... No niin, älytäpä olla siinä. Löysätään. Tuo. Tämä nyt on tota tämmönen... No niin. Mihin se tämä on jumis? Tämä ei kyllä ihan... Ihan niinku ei toimis kunnolla. Tuo tulee jäykkyyttä. Laitetaanpa tuo läski tuohon noin ensin ja tämähän jatkuu. Näin. No niin, tuo pehmeinen poti. Tuolta noin. Ehkä tuohon olisi jopa niinku kaikista edullisin laittaa. Elikkä nyt jos ajatellaan, hiinojahan tässä nyt ei oo paikallaan vielä noita pitkiä, kun tämä on testi, että otetaanko me tämä yleensä vaan ei. Tuossa saadaan noin. Ja tuohon noin. Noni. Ja tuonpa toi. Sitten laitetaan tämä läski, koska jos tämä menee, niin mennähän se sitten tuo sähkö matkaissa. No niin, kyllä se saatiin tuota molemmat läskit tuohon tuota niin, mutta tiukka se on. Mut kyllä ne siellä pysyy totta kai. Sitten tuota solumuoviahan kannattaa näihin välleihin totta kai laittaa, että missä se ottaa toisinsa kiinni. En tiedä sitten paljonko tällä tulee tuota niin kahta läskiä kuljetettua, mutta tuota nyt sitten kokeillaan vielä. No, sähköhän on kapiampi jo. Ja kyllä se ihan varmasti menee. Lukkoon saapi nuo. Ja tuota... Ja. Tosiaan pitkät hihnat vaan paikalleen. Niin. Silloin se pelittää. Ja sitten tuosta se kippaa. Tai siis pitäis kippaa. No. En kehtää nyt puottaa, mutta tuota... Siitä pääsee sitten vielä takakonttiin. Ei ollut huti tämä ostos. Hitti. Pikkusen vajaa 400 ekua köyhyttiin. Ja oli tarjouksessa. Tää... Oli 500, melkein 600 tämä lähtöhinta oli. Ja tuota, kyllä me tämä otetaan. Ei me tätä enää pois. Ei ilkiä enää laittaa pois, sanotaanko näin. Ja tähän kun oppii sitten vielä löytää ihan ne oikeat paikat, niin ei mitään. Hyvä! Kokeillaan vielä sähkistä, mutta tuota, kyllä se siihen menee. Joo, laitettiin vielä tuo sähkis tuohon, että tuota... No, toki tiedettiinkin, että se siihen kyllä mennään. Ja niin se meni. Itse asiassa tämä on jo ihan... No joo, edelleen sinne pitää sitä solumuovia kuitenkin laittaa, että tuota, jos ei nyt ihan... Mutta tässä on vähän se ongelma, että tuota, niin nämähän muutenkin jo tulee ylitys tähän. Tämähän ei vissiin... Tämä pitäisi olla tuota, niin, toiset peilit tuolla, niin...
näitä ei kuitenkaan kauhia. Siinä ei ole kauheasti tätä tilaa näitä sivusuunnossakaan mulkata, että tuota, pakko on solumuovia tuonne laittaa, että ei hinkkaan maaleja kyllä. Mutta on tämä nyt tuota, mukavampi tällä lailla, mitä me on aikaisemmin. Meillä oli yksi oli aina ulkona ja toinen sisällä. Ja sitten kun sitä tuolla maastossa vetelee menemään, ja, niin se moska menee sisälle tuonne, kun eipä siellä ole paikkoja oikein missä pestä. Ainakin siellä, missä me ollaan oltu. Suurimmat osat. Niin onhan tää nyt niinku, nythän ne on niinku pitää. Niin tuota, on mukava lähteä kulkemaan. Ei muuta. Tämä oli tässä ja tuota, niin nähdään joku päivä jossain. Halipatsuun ja